jos ladut ei todellakaan tule muuttumaan, yhteislähtökilpailussa tullaan samalla lailla maali kuin eilen, niin Petter Northullakin saattaa olla, että päämatkat ensi vuonna olympialaisissa tulee olemaan sprinttiviesti ja viesti. Tämä on vaan hyvin tämmöinen karrikoitu tilanne, mikä hänellä tällä hetkellä on, jos hän ei pysty kestävyysominaisuuksiaan parantaa nimenomaan, kun mennään pitkään ylämäkeen, koska esimerkiksi Pursuitin maali, skiathlonin maali tullaan noin 1,5 kilometriä loivaa nousua, joka päättyy erittäin pahan jyrkkään nousuun, ja se on Northhukin ehdottomasti heikoin osa-alue, ja siinä varmasti ensi vuonna iskuja tullaan häntä vastaan tekemään. Se, että Petter Northhukin uskon, että on tänään taas todella vaikeasti voitettava. Mielenkiintoista on myöskin seurata Taichman Angerer kokeneita sprinttiviestihiihtäjiä, varmasti tulee olla vahvoja. Mutta se, että mitä tekee Terry Pettersson, Emil Jönsson, olivat eilen aivan täysin pihalla ulkona kilpailusta, mutta Emil Jönsson varsinkin, joka pystyy jo 15 kilometriäkin perinteisellä hiihtää, uskon, että voi olla tänään, mikäli he pysyvät loppuun asti taistelussa mukana, niin nimenomaan se kaikkein vahvin, kun mennään jotain jyrkkää nousua, mikäli vaan jaksamista riittää. Siellä näytti Yhdysvaltain joukkue ja Simi Hamilton menevä vähän laskulinjoissaan turva-alueen puolelle, jos formulatermejä, autourheilutermejä käytetään, mutta pääsi kuitenkin mukaan radalle. Ja jos yhtään on uskominen tuloksia tuolta karsinnoista, niin aikamoisia eroja on päässyt syntymään. Ja kun huomioidaan se, että jos joku maalainurheilija niitä iskuja tekee vähän sellaisissa paikoissa, missä muut eivät niitä tekisi, se on yleensä venäläinen. Ja tässä on siis mukana 3 Venäjän joukkuetta, niin käsikirjoitus sille, että tässä saattaa jotain tapahtua, ennen sitä kuuluisaa loppusuoraa ovat suuret. Kyllä ilman muuta, ja uskon, että tässä tullaan näkemään irtiottoyrityksiä ja vähän porukan haastamista. Se tänään ehkä suurin pettymys suomalaisista oli, että myöskin Sami Jauheri tunsi olonsa aika heikoksi ja ei pystynyt venymään omalle tasolle sprinttiviestissä, kun muistetaan Oslossa 2 vuotta aikaisemmin. Hän oli sprinttiviestissä koko kilpailun vahvin hiihtäjä finaalissa, ja se, että joka tapauksessa Sami Jauheri on ehkä se Suomen sprinttiviesti hiihtäjä, joka tätä kilpailua tulee ensi vuonna hiihtää, ja kuten jo eilen mainitsin, niin sitten Ville Nousiainen kautta Aki Heikkinen on ehkä niitä, jotka pystyy tällä ladulla vastaamaan kansainväliseen vauhtiin. Miesten ensimmäinen osuus käynnissä, ja siinä missä naisten osuus keskisen reilun vartin kilpailun, miesten kilpailu kestänee tuollaiset 25 minuuttia. Ja yhdellä lenkillä mittaa tuo 1,8 kilometriä, ei